Hei, mennään taas tekemään nuotiolle ruokaa. Tänään menussa on kanasandwichit. Let's go! No niin, nyt meillä on taas ihan viimeisen päälle retkipaikka. Lähdetään tekemään ensin nuotiota. Tänään vois jutella siitä, että mikä se varsinainen hyöty on työntekijälle tai yrittäjälle siitä henkilöstövuokrausyrityksen käyttämisestä. Nyt kun ollaan saatu nuotio tehtyä, niin aletaan valmistelemaan meidän ruokaa. Täällä on sen verran kylmä, että on melkein jopa vähän hankala operoida. Sitten laitetaan pannulle reilusti rasvaa ja laitetaan pannu lämpeämään. Tosiaan edelleen yksi kysytyimpiä kysymyksiä on se, että mikä se on se lisäarvo, mitä mä sille yrittäjälle ja sitten myös työntekijälle tuon henkilöstövuokrauksella. Tyypillisestihän se hyöty yrittäjälle on se, että henkilöstövuokrausyrityksen kautta saa työntekijöitä nopeasti lyhyisiin työntekijätarpeisiin. Mun toimintamalli on se, että mä pyrin tuomaan sille sekä työntekijälle että yrittäjälle sellaista lisäarvoa, että he haluaa työskennellä mun kanssa pitkällä aikavälillä ja luoda pitkäaikaisen työsuhteen tai yhteistyön. Ja millä tavoin tämä tapahtuu, niin työntekijän kohdalla mä otan tosi kokonaisvaltaista vastuuta sen työntekijän asioista ja mä oon valmis auttamaan myös sellaisista asioista, mitkä ei varsinaisesti sitä työsuhdetta koske. Tämä on mun mielestä tosi olennaista etenkin ulkomaalaisten työntekijöiden kohdalla, mutta myös suomalaisten työntekijöiden kohdalla. Ja mä oon ollut semmoisessa tilanteessa muun muassa, että työntekijä on pyytänyt mua tukihenkilöksi työpaikalle semmoisessa tilanteessa, missä hän on halunnut työyhteisölle kertoa itsestään tosi henkilökohtaisia asioita ja hän kokee, että hän tarvii siihen jonkun henkilön hänen tueksi. Leivällä on kana ja sipuli, niin laitetaan seuraavaksi vuohenjuustoa. Sitten annetaan näitä leipien olla sen aikaa, että toi juusto sulaa ihan kunnolla.